Tämä podcast-jakso on yhteistyössä Storytelin kanssa ja mulla on teille 30 päivää kuunteluaikaa. Sä löydät suoran linkin jakson kuvauksesta. Se, että on oma itsensä, niin se on hirvittävän paljon helpompaa elämää kuin se, että sä koko ajan esittäisit jotain, mikä se et mm. Yrittäisit olla jollain tavalla jonkun silmissä parempi tai... Mm muistakaa, että teistä ei puutu mitään. Teissä ei ole mitään liikaa tai liian vähän. Te ette ole virheellisiä tai vääränlaisia. Mm. ihan täydellisiä just nyt jo sellaisena kuin on. Tervetuloa mukaan Vahvasti with Nanna Karalahti podcastin pariin. Tämän podcast-sarjan tarkoituksena on keskustella avoimesti vahvuuksista, heikkouksista, itsetuntemuksesta ja vieraille itselleen merkityksellisistä asioista. Podcast on kuulijoille aito, rehellinen, voimannuttava, näkökulmia avartava ja mielenkiintoinen. Kuulija oppii armollisuutta itseään kohtaan, tutustuu ihmisiin, ihmisyyteen ja samalla oppii paljon uutta. Moi Karita. Moi. Kiitos kun sä tulit tänne. Ihanaa kun sain tulla. Mä kysyn heti kuulijan kysymyksen, että miten sä voit tällä hetkellä Kiitos oikein oikeasti. hyvin. Oikeasti. Mm. Mä haluan kysyä, mikä tuo jatkokysymys on oikeasti? Joo. Onko sun oletus se, että mä en vastaa oikeasti? Mm. Niin, se oli hänen kuulijan kysymys. Suoraan. <coughs> okay. Se ei ollut mun. Se, ei ollut mun. <coughs> Joo. se voisi heittää sille kuulijalle. Mm. Just sillä tavalla, että se on hyvä, että mä tartun tähän sen takia kiinni, että me aika usein oletetaan ihmisistä ja asioista paljon niin kuin etukäteen ennalta. Mm. Me ehkä perustetaan se meidän ajatusmalli johonkin mitä me ollaan nähty tai kuultu. Ja, ja tota, sieltä sitten peilautuu ehkä sitä omaa elämää myöskin. Ja sit sillä periaatteella me alastetaan tai kysytään tai kommentoidaan tai mm -hmm. ajatellaan asioista. Niin kyllä. Ja sitten ehkä ajatellaan nyt, että, että sun pitäisi voida tosi huonosti. Niin, että niin. se olisi jotenkin traaman kaari kuuluisi mennä. Niin. niin, mutta kun elämässä on paljon sävyjä. Mä oon aina puhunut siitä, että, että jopa silloin kun mun äiti kuoli, Ihan kohta kolme vuotta sitten, niin, niin tota, silläkin hetkellä tai niihinkin aikoihin mahtuu myös iloa. Eli mun kokemus on se, että meistä kenenkään ei tarvi identifioitua vaan johonkin tiettyyn juttuun. Mm. Se, että me ollaan vaikka vaan, vaan tota surullisia tai vaan työttömiä tai vaan jotakin, vaikka syöpäsairaita tai jotain. Vaan, siis meillä saattaa olla joku tilanne menossa tai me saatetaan tuntea kokea asioita, mutta ei se olla me. Mm. Se on niin paljon enemmän. Kyllä, mutta mä voisin kuvitella ja ehkä tunnistaa itsellikin sitä, mm. että sitten kun NS menee huonosti, niin me vähän niin kuin Takerrutaan siihen huonoon fiiliksi, Meidän on vaikea päästä siitä pois ja mm. meidän on vaikea saada sitä elämän värisävyjä sinne, mm. vaikka me periaatteessa haluttaisiin. Miten se, sä teet sen itse? Se on ihan totta ja se yleensä tai usein saattaa johtua siitä, että me ollaan totuttu siihen draamaan. Mm. Ja se draamahan herättää tai nostattaa meissä adrenaliinia, ihan valtava ryöpy. Joka kerta kun tulee se pelko tai häpeä tai joku, niin huh, se on hirveä Mm. Se ei tunnu siinä hetkessä kivalta, mutta elimistölle se on semmoinen wow, wow. ihan sama. Mä, mä esimerkin. Mm. Esimerkiksi tota mun ystävä Tär, niin hänen mies on ollut tämmöinen ensiapupalomies, siis että se on mennyt aina ekana niihin kohteisiin ja on myöskin ollut siellä ambulanssissa mukana ja muuta, nähnyt kuolemaa ihan älyttömästi ja kohdannut tosi kauheita juttuja, niitä onnettomuuspaikkoja ja muita ja sitten hän päätti, että hän haluaa vaihtaa alaa ja hän rupesi sitten opiskelemaan ja muuta, mutta se koukku siihen kaameen näkemiseen, mm. siihen kauheuden kohtaamiseen, mm. oli niin suuri, että hän ei pystynyt, niin kuin, hän että mitä, että tässä elämässä ole mitään. Ja tavallaan sitten piti hakea jostain muualta se adrenaliini ryöppy sitten. En tiedä, saat se kiinni Saan kiinni Että Me tavallaan luontaisesti saatetaan hakea sellaista, niin kuin että me haetaan niitä samoja tilanteita tai jotain lisää, mm. koska se on meille se tuttu. Mm. Ja vähän niin kuin osattaa olla tota, vaikka väkivaltaisissa parisuhteessa olevia ihmisiä, jotka vaan silti jää siihen, koska ne ei tavallaan... Se on niille tuttua ja se kamala mm. ja tuttu on parempi vaihtoehto kuin se tuntematon, mm. joka voisi olla vaikka kuinka ihana. Kyllä. Ja se ja. on se. Mutta mut se, että sä kysyit, että miten mä teen itse, niin... Ehkä sen niin kuin asian tiedostamisen kautta, että ihan se vaan, että okei, tämä on tilanne, musta tuntuu tältä, mutta mitä hyvää mä voisin nähdä maailmassa. Esimerkiksi silloin, kun äiti oli just kuollut ja mä kävelin, kävelin tota, ihan älyttömän kova pakkanen. Mä niin siellä Tammelassa peltojen keskellä. Kävelin ja olin semmoinen muumioitunut ihan päästä varpaisiin toppaan ja kyynelet poskilla jäätyneenä siinä ja mä vaan niin kuin olin elämäni surullisin siihen saakka ja, ja tota, mä olin menettänyt mulle elämäni tärkeimmän henkilön. Ja, tai menettänyt ja menettänyt, mutta fyysisesti en enää saanut häntä kohdata ja halata ja katsoa silmiin. Ja sitten mä kävelin siellä ja sit mä katsoin sinne, sinne tota peltonietokseen ja siinä oli siis valtavat määrät lunta. Ja ne kun on niin kova pakkanen, niin sä tiedät, mitä käy, kun auringon säteet tulee lumikinokseen. Mm. Sehän kimaltaa siis aivan kuin miljoonat timantit. Ja sitten mä niin katoin, sitten mä haltioidun siitä näkemästäni ja mä, mä rupesin hymyilemään. Ja mä niin oivalsin siinä hetkessä sen, että, että vitsi, elämässä on niin paljon kerroksia. Ja se, mitä mä tein, tämä kuvastaa vaan mun valmennusfilosofiaakin. Et saman tien, kun mä kävelin kotiin sieltä takaisin, niin mä otin suoraan live-yhteyden mun, mun omaan valmisryhmään mm. herolla. Ja tota, silloin se taisi olla relaksi, joo. Ja tota, mä otin sinne ja mä kerroin tämän oivalluksen. Hei, etkö et niin oikeasti, tämä on se. Ja mä olin se karvahattu päässä kyynelet jäisenä siinä poskilla. Mä halusin jakaa mun oivalluksen niille mulle tärkeille ihmisille, jotka on siellä mun heimossa. Mm. Ja, tota, ja, ja, ja oikeastaan vaan sen, että ymmärtää ja tiedostaa, että kaikki menee ohitse. Mm. Ja sitten se, että aina on mahdollisuus myöskin johonkin hyvään. Mm. Ja se, että, että just, mä puhun nyt yksin puhelua tässä koko ajan. Ei se haittaa, <coughs> mulla tulee kylmiväre, että mulla on tullut neljät jo. <tos> <tos> se on hyvä merkki. Mm. Niin, tota, niin se, että et, et tavallaan niin kun antaa itselleen myöskin luvan siihen, että hei, vaikka nyt on tosi teestä niin kuin kaikki. Tai vaikka olisi hirveä epäonnistuminen taustalla tai häpeä tai se suuri suru tai, tai mikä tahansa pelko, niin sitten se semmoinen, että mä tiedän, että mä tunnen nyt tätä tunteen ja tunteet, mutta samaan aikaan se, että hei, olisiko täällä jotain muuta tunnetta myöskin. Tämä rinnalla, että tämä ei tarvi lähteä mihinkään. Meillä on hirveän usein sellainen Hirveän niin pakko, että nyt pitää päästä eroon tästä tunteesta. Mm. Miten mä pääsen eroon ja eroon? Mutta mitäs jos me opeteltaisiin istumaan sen tunteen kanssa? Mitäs jos me oltaisiin sen tunteen äärellä ja sitten otettaisiin rinnalle istumaan joku toinen tunne? Ja sitten katsottaisiin, miten se lähtee mm. helpottamaan. Mm. Joo, ja toi on varmaan just se kaikista haastavin ja jollain tavalla – heijastuu se oma sisäinen maailma, että pystykö sä lähteä ajattelemaan mm. tähän mitään muuta. Voiko sä edes uskoa, että se on mahdollista, niin. että hän voi saada. Mutta oli ihan niin kuin sellainen, mä muistan, että mulla oli tosi pahoja sydämen kanssa oireita. Siis sydän hakkas ihan hirveästi ja se tutkittiin ja, ja tota, lopulta ehkä päädyttiin siihen, että mulla ehkä oli siis toi sydänlihastulehdus ja se oli, mä olin vaan pitkittänyt sitä vähän liikaa ja treenannut siihen päälle liian kovaa. Mutta tota, mä muistan, kun mä menin meidän takamettässä kalliolle ja, ja mä muistan, kun mä nousin sinne kalliolle, niin se oli oikeasti mulle ihan hirveän rankkaa ja vaikea. Mä mennä tosi hitaasti, ettei mun sydän oikeasti irtoa rinnasta. Ja siellä oli jännä, mä menin istumaan siihen kalliolle, niin... Ei mennyt kauaa, kun auringon säteet tulee siihen kohtaan. Niin se kokemus siinä hetkessä, niin se, on, se on semmoinen tunne, minkä, mitä sä unohda. Mm. et unohda. kaiken tämän keskellä, niin universumi näyttää sulle. Että on niin paljon hyvää, on niin paljon valoa. Mm. Mulle tuli sellainen kokemus ja mä osasin niin kuin nähdä sen. Joku muu olisi voinut viedä makaa ja itkeä siinä kalliolla ja olla sillä ja olla huomaamatta. Tai sä olisit voinut olla huomaamatta tai että, että sä, sä et olisi huomannut niitä, mm. niitä. Pilkahduksia siellä. Niin kyllä se mun mielestä kertoo myös vähän siitä sun omasta maailmankuvasta, että että nähdä ja uskallaks tuntee, mm. päästäks sinne myös hyvän puolelle vai mm. haluuks kerää, kerää sitä kärsimystä ja sitä turvaa. Monellehan se on myös sitä turvan hakemista. Kyllähän me turvaa haetaan ihan hirveästi. Mm. Ja toi just kun mä sanoin se tietoisuus, niin se on oikeastaan se, että... Ilman tietoisuutta me ei voida mm. kasvaa, me ei voida kehittyä, me ei voida mennä eteenpäin, me ei voida nähdä valoa siellä varjossa. Mm. Mutta sen tiedostamisen ja tietoisuuden kautta se mahdollistuu. Mm. Ensin pitää olla halu tiedostaa, halu ymmärtää, mm. halu avautua. Niin sitten. Mm. Mutta mä sanoisin, että mä oon nyt neljäs niin Jos mä nyt menen tästä vaikka 15 vuotta taaksepäin kymmenenkin vuotta melkein. No ehkä jotain semmoista, niin, niin, en minä olisi varmasti, maasi, emmä tiedä, että ikä tekee myös hyvää. Niin. Mitkä asiat tuo sulle turvaa elämässä? Öö, mä oon oppinut siihen, että, että, mä en hae turvaa niinkään mun ulkopuolelta tai ulkopuolisista asioista. Oletko sä hakenut joskus? Oon. mutta tota, se turva ei ole siellä jossain. Se täällä. Ja se on se sisäinen rauha, joka mulla on, riippumatta siitä, mitä tapahtuu. Ja mä oon yllättynyt itsestäni viimeisten vuosien aikana, kun on tullut aika paljon menetyksiä ja isoja pelkotiloja tullut kohdattua. Ja tullut nähtyä niitä elämän niin kuin vähän pimeämpiä puolia niin sanotusti, niin. Niin sitten on niinku ollut ihana huomata, että vau, että vaikka tämä kaikki on ympärillä näin, niin mulla on, mulla on kaikki hyvin, että mulla on rauha. Ja silloin kun sä pystyt tunnistamaan sen rauhan, niin silloin sä pystyt toimimaan siitä rauhasta käsin. Mm. Ja tavallaan sä saat ajaa aikaa siihen sen tapahtuman tunnetilan siihen niin välille, mm. sen ajatuksen ja sen toiminnan välille. Se on musta ihan mahtava voimavara. Ja se, että on sellainen niin kuin rauha, niin se tuo mulle turvallisuuden tunnetta. Mutta sitten on olemassa erilaisia turvallisuuden tunteita. Totta kai taloudellinen turvallisuus. Kyllä mulle on tosi tärkeää, että mulla on talous turvattu. Mutta mä en hae sitäkään ulkopuolelta, vaan mä teen sen itse. Mm. Ja, ja, tota, ja sitten mulla on tärkeää, että turvallisuuden kannalta, että mulla on mun poika, jolla on kaikki hyvin. Eli heti jos hänellä on haasteita elämässä, niin mä koen jonkunnäköistä näköistä mutta myöskin ehkä hänen kauttaan. Et, et se turvallisuuden tunne on niin monissa kerroksissa, mutta mä uskon, että silloin kun mulla on vaan se rauha siellä mun sisällä, mun sydämessä, ja mä pystyn toimimaan rakkaudesta käsin, niin kaikki. Järjestyy kuitenkin tavalla tai toisella. Niin. niin Ajatteletko näin, että nyt kun elämä on tuonut sulle näitä ja sä oot tunnistanut sitä, niin se on vaan voimistunut sussa? On ehdottomasti. Ja tavallaan siis. mä sanon aina, että et epäonnistumiset, niin sanotusti mokailut, kaikki nämä, niin nehän mahdollistaa oppimisen. Ne mm. mahdollistaa kehityksen. Jos ei ole valmis kohtaamaan varjoja, niin ei voi nähdä valoakaan. Et, et silloin sä vaan niin peilaat, syytät muita. Silloin sä vaan näet muissa sen huonon. Mutta sitten kun sä myönnät ja katot niihin omiin varjoihin, niin sä et sen jälkeen enää syytä muita. Mm. Sulla ei tarvetta nähdä muissa huonoa. Päinvastoin mm. sä tunnet myötätuntoa, armollisuutta ja rakkautta. Mm. Niitäkin kohtaan, jotka toimii väärin. Mm. Se on totta, mutta myös se omien varjojen ja niiden näkeminen, niin mm. sekin on niin pirun hankalaa. <laughs> tai se on ehkä semmoinen, mitä... Öö, mitä sä et, vaikka sä kuinka yrittäisit katsoa peiliin, niin sä et silti välttämättä niitä huomaa. Miten sä oot oppinut? Ja kyllä ne mun mielestä huomaa, jos oot valmis katsomaan. Mutta tuota, mä sanoisin, että kaikista paras ihan kaikkeen on, on siis, että jos sä haluat tutustua itseesi, on se, että sä istut itsesi kanssa. Mm. Ilman mitään. Sulla ei tarvitse olla mitään agendaa, sulla ei tarvitse olla yhtään mitään siinä, mutta kun sä its, istut itses kanssa, niin niitä alkaa tulla niitä sun omia totuuksia, sä huomaat. Ne. Se on harjoitusta. Mm. Se harjoituksen kautta sitten sieltä avautuu asioita, jos on avautuakseen. Mm. Mutta eh, meillä on vähän semmoinen tendenssi, ainakin mulla, voin sanoa ihan suoraan. Mä oon ihan samanlainen kuin kaikki muutkin, mä en millään tavalla ole parempi kuin kukaan muu, vaan ihan samalla levelillä, että et tavallaan sit kun tulee niitä asioita, joita itsessään haluaa ehkä niin kuin piilottaa tai jota ei halua itselleenkään myöntää, jotka on siellä sen naamion toisella puolella, kun se naamion etupuoli on se, minkä sä haluat näyttää maailmalle. Se on mm -hmm. se, missä saat hyvää ja vaude kaikkea, ja sitten se toinen puoli on se, mikä näkyy vain sulle, jos sä uskallat katsoa siihen. Ja se vaatii rohkeutta. Se vaatii rehellisyyttä ja se ei ole kivaa. Mm. Se on ihan syvältä, mm. voin kertoa. Kyllä. Ja se myöntää itselle, että vitsi mä oon tällainen, niin mulla on tällaisia ajatuksia tällä hetkellä, mussa on tällaisia tunteita, mä teen, mulla on tällaisia, että mä teen näin koska. Että sen kun ymmärrät niitä omia varjoja ja mm. mitä ne kertoo, mistä ne on tullut sun kyytiin. Mä oon omalla matkallani huomannut senkin, että on myöskin paljon semmoista taakkaa, mikä on tullut Sukupolvien takaa. Ja se on hirveän helpottavaa toisaalta, että, että niin ymmärtää sen, että okei, tämä ei välttämättä mun trauma, mutta se on tullut aikaisemmasta sukupolvesta. Ja mä tiedän vielä, että yli mistä se on tullut. Ja sit, että nyt mä vaan ilmennän tätä mun kehossa, koska mä oon saanut sen perintönä mm. jostain aikaisemmasta vaiheesta. Mm. Ja sitten se päätös siitä, että okei, mä en halua jatkaa tätä eteenpäin. Että se päättyy muhun. Ja se päättyy sillä, että on valmis tekemään töitä. Ajatteleko sä niin, että, että jokaiselle tulee jotain kohdattavaksi ja sitten jollekin vaan käy semmonen ehkä kohtalo, että se joutuu käsittelemään ne? Mm. Kyllä, mä uskon, että kaikilla, kaikille tapahtuu asioita. Ei ole, ketään ei ole, jolla olisi aina kaikki hyvin. Mm. Mä ainakin itse niin mm. uskon. Tai sitten se on oikeastaan asenne. Että se voi olla, että joku henkilö voi ajatella, että hän on kaikki aina, aina mm. niin kuin hyvin, mutta niin. se on sitten asenne. Mutta mä ehkä ajattelen sitä, että et tulee, et yksi, yhden tyypin on oltava se henkisesti valveutunut, joka mm. on valmis kohtaamaan niitä. Kun mm. sitten on ihmisiä, ketkä ei välttämättä halua kohdata ja ei niin. koko elinjään ajakana. Niin. En mä tiedä, mä en usko ehkä siihen, että on yksi, mm. tai et, et se olisi jotenkin niin kuin valittu mm. tai jotain muuta. Että se on vaan niin kuin... Meillä on, meidän sieluilla on erilaisia tarkoituksia ja, mm. ja tota, meillä kaikilla on oma matka, jota me kuljetaan. Sen takia mun mielestä ei kannata elää kenenkään muun elämää tai yrittää kopioida mitään tai tehdä samoja juttuja, vaan enemmänkin niistä omaa polkua ja niin kuin olla utelias sille omalle matkalleen ja, ja ajatuksilleen ja teoilleen ja tekemisilleen. Ja, ja, tota. ja sitten se, että jos joku on nyt Ihan sama, mikä on trendikästä tai hip ja pop ja kaikkea, niin ettei niin kuin vaan automaattisesti, vaan et enemmänkin se, että, että okei, mikä kutsuu mua. Kutsuuko joku tutkailemaan lisää ja sitten lähtee vähän katselemaan, että mikä oikeasti tuntuu ja resonoi itsessä mm. ja kuuntelee niin kuin sitä puolta, niin sitten voi avautua kaikenlaisia asioita. Ja sitten on olemassa paljon hetkiä, paljon ajanjaksoja, jolloin ei ole ehkä niin kuin kapasiteettiakaan käsitellä. Mitään. Mm. Ja sekin on ok. Et, et niinku, et on hyvä ymmärtää sekin, että ei tarvi aina olla valmis nyt sukeltamaan sinne syvään päätyy. Voi niinku tiedostaa, että hei, mulle ei riitä nyt voimat, paussi tämän asian kanssa. Laitetaan sivuun ja katsotaan sitä sitten uudestaan vaikka vuoden päästä, tyyppisesti. Sekään ei ole yksi suoritus siellä kalenterissa muiden lisäksi vaan just se, että, että kaikelle on oma aika ja paikka, kun sun oma voimavara ja kapasiteetti ja halu, sun pitää tahtoa sitä. Jos et sä halua tietää, jos et sä halua antautua sille prosessille, niin oli se mikä tahansa, niin ei, ei sit tule mitään. Mm. Rankka kivinen työ tehtävänä, että pääsee vähän tutustumaan itteensä, mutta kyllä se kannattaa. Ajatteleeko että sieltä on paljon sun sisäisen rauhan löytymisen niin kuin syitä? Sieltä itse tuntemuksesta ja tutkiskelusta vai? Varmasti joo. Ehkä se just se istuminen on kaikista tärkeä, mm. Että ne omat, omat harjoitukset, niin ne on ehkä sellaisia, mitkä on eniten. Ja semmoinen tietty elämälle heittäytyminen ja, ja ne kaikki negatiiviset asiat, mitkä on pakottaneet pysähtymään, pakottaneet oivaltamaan ja tekemään muutoksen, niin ne on, ne on ollut lahjoja myöskin. Mm. Mikä sit... sä ajattelet, jos pitää joku konkreettinen puolisuus itsestään sanoa, minkä sä oot joutunut oivaltaa, että mm. ei vitsi, tää on ollut vaikea katsoa tätä puolta itsessäni, ja, mutta mä oon uskaltanut ja lähtenyt tekemään muutosta. No ehkä just tavallaan niinku intressit, miksi on tehnyt, mitä on tehnyt, että sit tavallaan kun oivaltanut niin kuin niitä asioita ja löytänyt sen oman kutsumuksen niin kuin oikeasti. oikeesti mm. ja, ja se tuli jo aikanaan Life Coach koulussa, josta on niinku miljoona vuotta aikaa, mistä oikeastaan aika moni. Mun oman henkisen kasvun matkasta niin kun lähti kunnolla liikenteeseen mm. siitä vuodesta. Milloin se oli siis? Mikä en mä muista. <laughs> <laughs> Mutta on sä jo kolmekymppinen ollut vai parikymppinen? Joo, sellaista, joo. joo. Niin, tota, et, et kyllä se varmaan on niin kuin, jotain niin tuollaista konkreettista, että et, niin kuin on ymmärtänyt, miksi tekee mitä tekee ja miksi mä ajattelen näin tai miksi mä käyttäydyn näin. Mikä mun todellinen syy toiminnan taustalla on. Sehän on sellaista, että sitä keksii kaiken näköisiä tekosyitä mm. ja semmoisia kauniita sepistöjä. Mä teen tämän, koska ylevää nyt on jotakin niin kuin näin, ja sitten kun sä meet oikeasti sinne vähän tutkimaan sitä, niin sieltä löytyy niitä egoistisia, itsekeskeisiä, kaikkia syitä, mitä taas kun sä huomaat, että okei, haluatko mä jatkaa näin? En todellakaan. Onko tämä todellinen minä? En. Tuleeko tämä valosta? Ei. Tuleeko tämä rakkaudesta? Ei. Haluatko jatkaa näin? En. Mm. Ja sitten... Sitten työskennellään sen asia. Kyllä. Itse huomaan, että musta on ihanaa, jos mä huomaan, että mua ärsyttää joku asia mm. tai joku ihminen. Ja. Niin mun mielestä se on ihana. Siellä on heti sellainen, että no niin, hei anna nyt kelataas, onko tosi ihmisessä nyt jotain vikaa? Ei, vaan miksi mua ärsyttää mm. se tai miksi mulla tulee tämmöinen tunne? Kun sitä sä et voi valehdella. Se, on, niinku, se on totuutta. Niin siinä mun mielestä on aika hyviä paikkoja lähteä kehittämään. Saat saanut paljon öö, varmaan negatiivista palautetta. Tai ainakin täällä oli yksi kuulijan kysymys siitä. En mä tiedä, onko hän lukenut jotain, jotain, kommentteja. En tiedä. Mutta oli kysymys, että miten sä suhtaudut niihin hmm. kirjoituksiin. Itse asiassa ja... mä oon saanut super vähän mitään huonoa mun uran aikana. Siis on toki saanut niin kuin lehtien palstoilla, eli on niin kuin, kun mut valittiin missä suomeksi, niin seuraavana aamuna sanottiin, että sittenkin väärä valinta. Ja siitä on hyvä lähteä ponnistamaan missä suomi vuotta. Mm. Et, ja, ja, niin kuin kaikkeet, ja sittenkin liian tylsä missiksi. Kaikkea tällaisia lehdet silloin kirjoitti. Mm. Mutta tota, nyt mä uskon, että tämä kysyjä viittaa tähän viime, viime hetken niin kuin syksyn kriiseily ja muuhun. Niin kyllähän ihmiset silloin kirjoitti hyvin niin kuin rankalla kädellä ja, ja lehdet myöskin ja, ja muuta. Mm. itse valitsen nousta kommenttien yläpuolelle. itse tiedän, kuka mä oon, mitä mä teen, mitä mä tunnen, mitä mä ajattelen. Ja tein sen hyvin selväksi silloin alusta jo, että, että mä valitsen olla puuttumatta tähän, kommentoimatta tähän. Se oli hyvä valinta, on edelleenkin. Mutta se, että kun ihminen kommentoi jotakin toisesta henkilöstä, niin on hyvä ymmärtää, että se kertoo aina, aina enemmän siitä kirjoittajasta kuin kohteesta. Ihan aina. Sä puhuit taloudellisesta turvasta. Mitä raha rahat sulle merkitsee? No se on just sitä, että se on tavallaan se turvallisuus siinä mielessä, että on katopään päällä ja on ne fasiliteetit olemassa. Mutta raha niin kuin muuten, niin se on energiaa. Ja mä en ajattele sitä sillä tavalla niin kuin... Et se, on niinku, se on vaan, että kun mä teen jotakin, joka, eli mä annan energiaa, niin sitten mä saan sitä korvaukseksi vastaan energiaa. Et se on tavallaan niin tuolla. Mä muistan aikanaan nuorempana, mä oli hirveän vaikea sanoa mun palkkaa tai palkkiota, kun pyydettiin vaikka luentokeikalle tai jotain muuta. Ja piti sanoa liksa ja se oli mun mielestä paljon. Ja sitten mä olin todella, mä jotenkin pyytää rahaa. Mm. Ja sen kanssa, kun sitä vähän työsti itsessään ja muuta, niin sitten ymmärsi just sen, että hei, tämä on vaan energian vaihdosta. Ja mä on ollut jossain vaiheessa käyttämään, tota, kun mä lähetin laskun, niin mä, varmaan kun kymmenen vuotta sitten, niin mä rupesin käyttämään, että tässä väline energianvaihdokseen. Aika hyvä. <laughs> että se ei ole enää, niin, että tässä on lasku. Niin. Nee. Vaan, että tota, et se on mulle, mulle se on niinku sitä. Ja, ja, tota... Eli susta on ihana maksaa ja ihana vastaanottaa. Kyllä, siis mä koen kiitollisuutta siitä, että kun mä voin maksaa. Mm. Siis niinku, en siitä, että mä haluan maksaa koko ajan, niinku, vaan eihän kukaan niinku, ehkä siitä välitä. Mutta mä oon kiitollinen siitä, että mulla on kapasiteetti maksaa, pystyn maksamaan. Et se, se on mulle niinku, kiitollisuuden yksi aihe, että mä pystyn maksamaan tämänkin laskun. Ja tota, et se, on, tärkeää. tärkeä. Kyllä se semmoinen niinku just, että äh, on niinku, että jos jotain tapahtuu tai jotain muuta, niin on se pesämuna siellä, että ei ole ihan puilla paljalla heti. Mutta mä en ole syntynyt siis, mä oon duunariperheestä, ihan täydestä duunari duunariperheestä, jolla ei koskaan ole ollut mitään niinku, hirveästi ylimääräistä tai muuta. Ja ja tota, mä oon aina kaikki tehnyt niin kuin itse. Ja mun mielestä silläkin on mulle merkitystä, että joskus juttelin yhden kaverin kanssa siitä, että kumpi tekisi mieluummin, että tekisi niin kuin miljoonia niin, että syntyisi rikkaaksi. Vai sitten, että tekisi omalla työllään, merkityksellisellä työllään sen, niin totta kai se oma työ. Mua mm. kiinnostaa, millainen Karita oli lapsena? Mä oon ollut hirveän kiltti. Siis semmoinen saparpäinen prinsessa. Mä tykkäsin hirveästi niin kuin helmistä ja koruista ja meikeistä ja kaikista tällaisesta jo pienenä. Mm. Mutta, mutta tota, se pikkutyttö Karita, niin se on ollut semmoinen, mä oon ollut hirveän herkkä aina ja tota, touhukas, tykännyt ihmisistä. Ja, ja ollut semmoinen, vuodet, ja kaikkikin meni aika, aika lailla niinku, ilman mitään pahoja kriisejä. Mulla mm. on ollut turvallinen lapsuus ja tekee, se tekee sen, että, että mä oon... Pystynyt ilmentämään itseäni ja omia tunteita sellaisena kuin ne on. Se on mm. iso rikkaus. Kyllä, ja ajatteliko että siellä on myös itsevarmuus sen myötä kasvanut? Mm. Mä en ole itse varma. Mä en koe olevan mitenkään itse varma, varsinkaan nuorempana. että Olin tosi epävarma. Mm. tosi pitkään. Ja edelleenkin mulla on omia rajoittavia uskomuksia, joita mä työstän hiljalleen. Sust huokuu kuitenkin sellainen itseluottamus tosi se vahvasti. Asia, itse niin luottamus. On. niin on. Mistä se itseluottamus on sulle? Mm. Niin, itseluottamus on, on ehkä tullut sen kautta just, että, että on hyväksynyt itsensä sellaisena kuin on. Mm. Vuosia mä yritin olla aina sellainen, niin kuin joku muu mun haluaa olevan. Et 97 missivuotena niin mä yritin suloutua siihen missin rooliin. Ja mulla oli aina niin kuin... Nutturat tiukalla ja jakkupuku päällä, siis semmoinen vähän erityyppinen jakkupuku kuin nyt on. Ja tota, yritin aina olla se, mitä muut multa halusi. Ja sitä ennen mä aloitin mallintyöt 15-vuotiaana, niin silloinkin aina yritin sopia siihen muottiin, mitä multa odotettiin. Ja tota, sit hiljalleen ne alkoi niinku vähän verhot avautua ja sipulia lähden kuorimaan ja sitä ydintä, kuka mä oon. Ja luottaa siihen, että mä riitän tällaisena, kuin mä oon. Ja että viisautta on monenlaista tai koulutus tai titteli ei tee kenestäkään yhtään sen hienompaa tai arvokkaampaa tai parempaa ihmistä. Niin kaikki näiden asioiden läpikäyminen ja puiminen ja se, että kuka mä oikeasti oon. Niin sieltä se löytyy. Mm. Onko ihmiset sun ympärillä, tai miten sä ajattelet, että onko ihmiset sun ympärillä auttanut sua, että sä oot päässyt kuoriutumaan, vai onko ihmisiä ollut sun ympärillä, että sitä helposti vetäytyy siihen kuoreen ja rooliin? Ehkä enemmän, jos noista kahdesta valita, niin kyllä se on se jälkimmäinen. Mm. Ei se niin kuin, koska yleensä ihmisillä on se, että kun joku muuttuu, niin se muuttunut henkilö, niin se ei enää vastaa sitä kuvaa, mikä heillä on, vaikkapa mm. sinusta. Ja sitten kun se ei vastaa sitä tuttua kuvaa, mikä heillä on sinusta, niin sitten se tuntuukin niin kuin väärältä. Mistä sä oot sitten saanut voiman, että sä oot uskaltanut sitten lähteä kuitenkin kuorimaan omia se kerroksia? On se on semmoinen yltiöpäinen kiinnostus, semmoinen uteliaisuus, että mikä mun potentiaali on ja kuka mä oikeasti oon ja mitä mä haluan. Mm. Se on noussut koko ajan sieltä enemmän, että mitä mä oikeasti haluan itse. Että mä oon, Mä oon ollut enemmän ja vähemmän aina sellainen, että mä teen mielelläni kaikille muille kaikkea. Niin. Ja, ja myöskin miellyttämisen tarve on ollut varsinkin pienempänä, nuorempana. Niin, tota, niin oikeastaan vasta niin kuin nyt voisi sanoa, että viimeisten ihan muutaman vuoden aikana on tullut silleen, että joo joo, mutta mitäs mä haluan, hmm. Että mikä on mulle tärkeetä ja mistä mä saan? Mutta niin. se kulkee rinnalla edelleenkin sen kanssa, että mä palvelen muita. Mm. No mitä sä haluat? Mitä sä eniten haluat elämässä? No kyllä, niin kuin siis sanoja, jotka nousee niin kuin intuitiivisesti nyt niin tuossa, jos mä mietin vaan, että mitä mä niin kaipaan sitä rauhaa edelleenkin, turvallisuuden tunnetta, iloa, leikkisyyttä. Ja semmoista niin elämän janoa, sitä mulla kyllä on, mulla kaikkia näitä on, mutta mä haluan, että ne niin kuin jatkuu. Sitten totta kai semmoista niin kuin itsensä ylittämistä, rohkeutta ja, ja semmoista niin kuin pientä seikkailumieltä. Ei, ei niinkään, että mun tarvisi lähteä minnekään matkustelemaan tai muuta, vaan enemmän se semmoinen. Niin kuin Tämä on tehnyt tähänkin mennessä koko ajan enemmän ja enemmän, että hyppään vaan sinne, minnekä kutsuu. Eli mä en suunnittele elämää kauhean pitkälle. Mm. Mä en tiedä yhtään, mitä niin kuin tänäkään vuonna tapahtuu. Mä tiedän tietysti tietyt työt, mitkä on sovittu jo. Mutta muuten, niin mä tiedän yhtään. Mm. Ja musta se on ihanaa. Se on vap vapaus. Äärimmäisen suuri, iso juttu mulle. Sä vaikutat sellaiselta, että... että tota... Sä tiedät, mitä sä teet. Tosi tarkasti. Mm. Ja ehkä, ehkä tämä ei tarkoita sitä, että, että mä tarkoitan sillä, että sä tiedät, mitä sä oot tulevaisuudessa tekemässä. Mm. Mutta tällä hetkellä musta tuntuu, että sä tiedät, niin kuin, mitä sä teet. Ja sä teet sitä asiaa, mikä susta tuntuu oikealta. Ja sä oot oikeassa paikassa. Mm. Onko se näin? No mä luotan siihen, että mä olen oikeassa paikassa. Mm. Ja mulle tuodaan asioita eteen syystä. Mm. Ja se auttaa mua hyväksymään ne vaikeatkin asiat. Esimerkiksi eilen oli semmoinen päivä. Mm. Että mä sain monta negatiivista juttua kohdata. Ja ne oli niin siis sellaisia, että kyllä siinä taas mitattiin sitä mun omaa henkistä kypsyyttä mm. ja, ja sitä, että, että miten mä valitsen suhtautua. Kaikille meille tapahtuu asioita, ihan kaikille, mutta se, miten se tapahtuma vaikuttaa meihin, niin se taas riippuu siitä, että miten me valitaan reagoida siihen asiaan, mikä tapahtuu ja sain harjoitella sitä eilen, kyllä mm. oikein tosissaan. En välttämättä olisi halunnut harjoitella niin paljon, mutta tota, niitäkin päiviä välillä tulee. Niin, niin tota. Mutta joo, kyllä mä, mä luotan siihen, että mä oon oikeassa paikassa ja, ja mä, kyllä mä tiedän, tiedän, mihin mä oon menossa. Sitä reittiä mä en vielä tiedä, mutta mä tiedän, mihin mä oon menossa. Mm. Ja mä oon avoinna kaikille, niin että et, mä oon niin kun silmät ja sydän auki sille, mikä tulee. Että mä en niin kuin väkisin ripustaudu mihinkään, mä en, mä en niin kuin, mä haluun tämän tai niin kuin nyt tämä pitää, tu ei, se ei pakottamalla tule mikään. Vaan sit kun sä pystyt vaan antautumaan niin ja ollaan valmis ottamaan vastaan, niin mä uskon siihen paljon enemmän. Et se ainakin toimii mun kohdalla paljon paremmin. Mm. Et niinä kertoina, kun mä oon joskus hirveästi niin kuin pyrkinyt johonkin tai kauheasti vaan niin kuin puskenut ja muuta, niin ei koskaan tullut hyvä, ikinä. Mun mielestä sä oot tällä hetkellä todella vapautunut. Aa. Mm. jotenkin sellainen rento ja, ja, tai ne sanat, mitä sä oikeastaan kuvailitkin tuossa, ja. Äh, niin susta huokuu se kaikki. Mm. Oletko sä pitkään pyr pyrkinyt tai halunnut mennä elämässä tuohon suuntaan? Kuinka kauan sä oot nähnyt vaivaa, että sä oot tuossa tilan tilanteessa? Mä uskon siihen, että asiat menee yksi askel toisensa perään, vaan menee jonnekin suuntaan ja, ja sitten siitä tulee jonkunnäköinen lopputulos joka jatkaa sekin muuttumista koko ajan. Mm. Et mä aina niin kun muistuttelen itseäni myös siitä, että kaikki menee ohi. Tänään viimeksi, kun mä hölkkäsin avaimelta kotiin takaisin, niin mä kirjoitin someenkin storeihin, että hei, kaikki menee ohi. Tämäkin. Et, et se ymmärrys siitä, että kaikki, niin että silloinkin kun on super kivoa ja ihanasti ja, ja sä oot onnes kukkuloilla, niin on hyvä ymmärtää, että sekään ei ole lopullista. Nauti siitä, mikä on. Mm -hmm. Ja, ja tota, että mulla on ehkä sellainen... Et silloin kun mulla on hyvä hetki, hyvä päivä, hyvä, hyvä tota, vaihe elämässä menossa, niin mä nautin siitä ihan täysillä, mä oon superkiitollinen. Ja sitten silloin kun on niitä vähän vaikeampia aikoja ja muuta, niin mä silloinkin pyrin nauttimaan siitä elämästä niissä rajoissa ja raameissa, mitä se on silloin mahdollista. Mutta mä en myöskään feikkaa. Et se on semmoinen, on no, sitä mitä mä oon ja mä uskon niin kun, äh, valmennuksissakin siihen, että et mä niin kuin. Teen ja toimin niin kuin opetan. Mm. Et se on just se, mitä mä teen itse, mitä mä ohjaan muille. Mm. Et musta se olisi aika niin kuin päälle liimattua. Että mä vaikka olisin tässä jonkunlainen ja sitten mä olisin takahuoneessa silloin, Ja kaikki olisi niin kuin päin seiniä, ja mä mm. länkyttäisin vaan. Tai olisin jotenkin tosi ilkeä ihmisille. Niin ei sen niin kuin, se, se, että on oma itsensä, niin se on hirvittävän paljon helpompaa elämää kuin se, että sä koko ajan esittäisit jotain, mikä sä et ole. Mm. Yrittäisit olla jollain tavalla jonkun silmissä parempi tai... Mm. Ja mä aina pyrin sanomaan tuolla ryhmissäkin aina sitä, että muistakaa, että teistä ei puutu mitään. Teissä ei ole mitään liikaa tai liian vähän. Te ette ole virheellisiä tai vääränlaisia. Mm. Mä oon ihan täydellisiä just nyt jo sellaisena kuin on. Mm. Sitten sä voit siitä lähteä. Jos sä haluat muuttaa jotakin, niin se on ihan ok. Mutta sä et ole virheellinen lähtökohtaisesti. Mm. Meistä kukaan ei ole. Ja pohjimmiltaan sieltä syvältä, niin meistä jokainen on niin kaunis, täydellinen yksilö sellaisena kuin on. Ja sitten vaan niinku, välillä niinku siihen päälle tulee sitten kaikkea niin aurinko paistaa välillä ja itse asiassa paistaa aina, mutta sitten ne pilvet on välillä vähän, vähän siihen tiellä. Niin sitten sama se meidän oma sisäinen valokin paistaa aina, se on siellä, mutta sitten välillä siihen tulee vähän niitä myrskypilviä eteen ja sumua ja räntäsadetta ja kaikkea muuta. Mm. Ja mikä, tai mitä sä ajattelet, että mikä on se sun, jos yksi asia pitäisi sanoa, se sun tehtävä täällä? Mulla ei ole yhtä sanaa. Mulla on lause, joka tuli siellä Life Coach-koulussa, ja. ja se on edelleenkin sama. Ja siinä kävi vielä silleen, että, että Anne kysyi meiltä silloin, että no niin, että käydään kierros läpi, että mikä on kenenkin teistä elämäntehtävä, mitä mm. pitää niinku sanoa. Sitten mulle tuli eka että en minä tiedä, ja äitiys ja niinku jotain enemmän. Niinku. Sitten mä että ei, ei se, se ei ole niinku sekään, että toki sekin on mulle tärkeä. Mm. Mulla on paljon merkityksellisiä asioita, mm. mutta sitten mä laitan silmät kiinni, ja mulle tuli niinku saman tien, että että mun elämäntehtävä on innostaa, inspiroida ja auttaa ihmisiä voimaan paremmin. Ja mä teen sitä monella eri elämän osa-alueella. Se on edelleen se sama. Mä teen sitä keynote luennoilla, valmennuksissa, kirjoilla, podcastissa, somessa. Et se on niinku, ne kaikki tekee sitä. Mm. Ne tulee vaan sisään eri ikkunoista ja eri vinkkeleistä. Mm. Ja tota, joo. Se on se mun elämäntehtävä. Kyllä. Ja se... Voima siihen tai se syvyys siihen tulee suomasta elämästä ja sun omasta kokemuksesta. Joo. Ja totta kai siitä, että on valmis ymmärtämään enemmän koko mm. ajan. Se halu, halu ymmärtää, niin se on tosi iso eteenpäin voima. Siinä vaiheessa, kun sä sanoit, että no nyt mä oon valmis, niin siinä vaiheessa kehitys lakkaa. Ja siinä vaiheessa ehkä niin kuin ei ole enää mitään annettavaakaan. Mm. Mitä syvemmälle sukeltaa enemmän kuoriin, niin sitä enemmän on annettavaa myös ulospäin. Joo, ja sitten mä oon huomannut senkin, että mitä enemmän mä oon opiskellut, mitä enemmän mä niin kuin, tota, oon perehtynyt asioihin ja lukenut ja kaikkeen, sitä enemmän mä ymmärrän, että mä en tiedä mistään yhtään mitään. Mm, kyllä. Kyllä mä odotan kanssa, mulla on niin samanlainen ajatusmaailma kuin sulla, mutta kyllä mä odotan, että mä vanhenen. Mä oon taas kymmenen vuotta viisaampi näissä asioissa ja, ja ymmärryksessä sit itseäni kohtaan. Niin ja sitten kun se, on, että se ikäkin on vain numero, <coughs> mutta mm. kyllä se oikeasti, sä et voi niin skipata tai pikakelata sitä aikaa, Ei. vaan ne kokemukset tekee susta rikkaamman. Kyllä. Et, et kyllä niin ne vuodet ja kokemukset ja muut muokkaa sua ja auttaa sua ymmärtämään vieläkin syvemmin. Sen takia on hirvittävän kiinnostavaa jutella mua viisaampien ja vanhempien ihmisten kanssa. Koska sieltä on sitä kokemusta ja siellä on sitä niin kuin näkökulmaa ihan eri tavalla kuin mulla. Kyllä. Sitten muutenkin tulee aina semmoinen, että sit kun tulee eteen elämässä semmoisia oikeasti elämän isoja pysähtymispaikkoja, vaikka, vaikka kun tota joku läheinen sairastuu tosi vakavasti ja sitten sä tiedät, että nyt tämä oli tässä, niin ne on niinku niitä hetkiä myöskin, missä pystyy niinku kasvamaan ihan hirvittävän paljon. Jokainen kriisi kasvattaa, tai ei välttämättä, jos et saa valmis kasvamaan, mm. mutta jokainen kriisi on mahdollisuus kasvaa. Sitten kun ne ottaa niinku sillä näkökulmalla, niin mitä enemmän tulee ikäästä, enemmän sitten kokee elämässä asioita ja, ja tota, kohtaa niitä huippuhetkiä, mutta myöskin niitä vähän matalampia. Ja sitä se elämä on. Se on tällaista. Välillä tulee huippuja ja vähän alavirettä, ja sitten sitä välillä ollaan vähän tasapainossa, ja sitten taas mennään. Mikä on sun mielestä, Karita, elämän tarkoitus? Mulle tuli ensimmäisenä vaan intuitiivisesti, siis suoraan vaan tuli mieleen palvella. <laughs> <laughs> Mutta tota, no kyllä se varmaan tavallaan onkin. Mm. Siis se, että et, et, kun mä uskon siihen niin yrittäjään. Yhdessä kuin elämässä ylipäätään, että, että me ollaan täällä niin kuin ammentamassa muille ja, ja palvelemassa muita. Ja, ja mä en tarkoita sitä niin, että me unohdetaan itsemme siinä matkan varrella. Mm. Ei ollenkaan. Mutta se, että kun sä teet vaikka bisnestä siitä lähtökohdasta, että mitä sulla on annettavaa, ei siitä, kuka sä oot, mm. vaan siitä, että mitä sun on annettavaa? Niin siinä on ihan eri juttu kuin sit se, että minä olen saavuttanut tätä tuota tätä ja minä olen tällainen ja nyt sitten minä haluan auttaa sinua. Vaan enemmänkin se, että hei, mä oon oivaltanut tällaisia asioita. Voisiko näistä olla sulle apua? Niin siinä on ihan erilainen niinku vire. Et, et kyllä se, niinku se elämäntehtävä ylipäätään, niin se voi olla, voi olla niinku sitä tai Elämän tarkoitus on varmaan elää kaikista suurimmassa Se on niinku rakastaa, se on... Se on, mutta elää isolla. Mm. Eli kun meillä on suotu tämä meille ihan mieletön, uniikki elämä. Oikeasti moni ei ole saanut tänä aamuna herätä. Mm. Mm. Ja me ollaan saatu se mahdollisuus, että me ollaan herätty tänä aamuna. Jotkut on herännyt kellon soittoon, toisaalta on herännyt ilman kelloa, mutta me ollaan saatu avata silmät, vetää henkeä ja tunteet, että me ollaan elossa. Niin hei. Sen pitäisi olla niin arvokas juttu, että se helposti menee siinä arjen tiimelyksessä vähän niin kuin ohi jää huomaamatta, että vaan pusketaan päivästä toiseen. Mutta kun ymmärtää sen, että me ollaan täällä tässä fyysisessä nahkapuhussa, niin me ollaan kuitenkin vain kerran niin. täällä näin, niin että mitäs jos siitä voisi niin kuin nauttia ja arvostaa sitä mm. mahdollisuutta, mikä meille on annettu. Mikä on ollut sun onnellisin vuosi elämässä tähän mennessä? Mm. Se on varmaan ollut, siis on, sen takia mietitään niin pitkään ehkä on se, että musta yksikään vuosi ei ole pelkästään onnellinen. Mm. Vaan no ehkä jo jotain lapsuuden vuosia, niin siellä on ollut siis, niin kuin mä sanoin, niin mä oon saanut, Elää ihanan lapsuuden ja, ja nuoruuden ja näin, että tota, mulla ei siellä ole mitään sellaista, mitä mä ainakaan muistaisin. Voihan siellä olla, että siellä on paljon lakastujakin asioita, mistä se tietää, mutta, mutta tota, ei ole mitään siis sellaista. Että varmaan siellä on super montakin, mutta tällä jos mietitään niin kuin, vähän niin kuin aikuisemmalla vaiheella, niin, niin ää, varmaan just 2010, kun Luka syntyi. Hmm. Mutta sekään vuosi itsessään ei ollut mikään puhtaasti vain niin kuin happy, happy, joy, joy, koska sitä ennen valmistui just talo, mitä oli niin kuin rakennettu kuin Isäkin kirkkoa ja siinä oli kaiken näköistä aika isoakin stressin aihetta ja huolta ja murhetta ja myöskin sen talon valmistumisen jälkeen mulla oli se pieni lapsi siinä, mikä oli mun unelmien täyttymys, mutta minkä kanssa mä olin myöskin täysin uuden äärellä ja aika yksin. Ja sitten tuli vielä sen talonkin kanssa mutkia matkaan sen jälkeen, kun se oli jo valmis ja kaikki piti olla hyvänä. Että et kyllä siellä aina on, on niitä monia eri kerroksia jokaisessa mm. vuodessa myöskin. Että ei kahta ilman kolmatta ja ei toinen mm. ilman toista. Että kyllä se siellä mahtuu aina kaikennäköistä, mutta kyllä se silti on niinku se, että et, et mä tulin äidiksi. Että se, se on mun elämäni onnellisin päivä, kun mä sain synnyttää Lukania. Ja kun hänet nostettiin sitten tuolta alapäästä rinnalle, että mä ensimmäisen kerran kohtasin jo sen sielun, jonka mä olin jo kohdannut monta kertaa niin kuin mun sisällä. Niin mä tiesin kyllä, mikä kaveri sieltä tulee. Sitten se oli jotenkin niin hauska, kun, kun tota, hän oli sitten tossa. että no siinähän se nyt on. Se oli jotenkin niin tuttu mulle jo, että mä olin se yhteys niin vahva. Lukan kanssa raskauden aikana jo, että mä jotenkin tiesin, että no, sä oot se tyyppi, että kyllä tunnen. <laughs> että ihana tälleen vihdoin niin kuin kohdata näin. Joo, mulla oli vähän sama ajatus Jaa. silloin, että vaikka tähän laitettaisiin nyt tuhat vauvaa riviin, niin, niin mä tietäisin, Jaa. kuka on, on se mun. Että se, niin se on jännä fiilis. Niin. Et et et, mä haluan on. silti sanoa niin sen, että ne henkilöt, ne naiset, äidit, joilla ei ole tätä kokemusta, mm. joilla on hyvin niin semmoinen, että raskaus on ollut, p, niin ku, mun on mm. suoraan sanottuna niin paskinta-aikaa ja, mm. ja ikävää ja mitään yhteyttä mihinkään, ja kun se lapsi on syntynyt, niin on tuntunut vieraalta, eikä ole saanut edes yhteyttä, niin sekin on ok. Mm. Et jotenkin, kun me vertaillaan siinäkin itseämme, tosia, niin, niin ei niin. ole olemassa mitään parempaa tapaa niin. tulla äidiksi tai kokea raskautta tai synnyttää tai mitään mm. muutakaan. On vain erilaisia mm. kokemuksia. Ja, ja mutta se oli mulle eläväni onnellisin mm. kyllä ja minusta oli ihana synnyttää. Mm. Vaikka totta kai se sattuu ja kaikkea, mutta se oli ihana. Se oli siis jotenkin superhieno kokemus. Pääseekö se palaa siihen fiilikseen Pääsen vielä? jotenkin jotenkin, vaikka se oli aika semmoista tietysti... <coughs> Tietysti mm. tota, sekavaakin, mutta kyllä mä pääsen siihen edelleenkin, vaikka Luka on nyt jo 13 sitä aikaa. Mm. Niin, tota, kyllä mä siihen pääsen. Se on mulle niin merkityksellinen hetki. Mä toivoin sitä kauan. Ja sit... Mitä sä ajattelet siitä, kun Luka on viiden vuoden päästä täysikäinen niin. ja, ja mitä jos hän muuttaa pois kotoa Tuntuuko se ajatus edes erikoiselta tai pystyykö se vielä kuvittelemaan sitä? Tota, pystyn. <laughs> nyt oikeastaan olen niinku huomannut sen, miten niinku aika lyhyellä aikavälillä on Tapahtun isoja muutoksia, että hän todella kasvaa ja se teinipoika on siellä isosti ja, ja tota itsenäistyy ja sitten se on vaan niinku hienoa seurata sitä siitä vierestä, koska näin kuuluukin tapahtua. Ja siitä huolimatta meillä on tosi vahva yhteys, me halataan ihan joka päivä ja, ja, tota, ja mä uskon, että hän pystyy kertomaan mulle asioista. Ja välillä kun on jäänyt kiinni jostakin asiasta ja tota, ei ole kertonut, niin sitten me palataan taas sen äärelle, että... Miten merkityksellistä on se, että pystyt sanoa ihan mitä vaan. Mulla on ollut se kokemus, että mä oon pystynyt aina sanoa ihan mitä vaan mun vanhemmille. Ja mä haluan jakaa sen eteenpäin, koska se on superarvokasta. Se on tosi arvokasta, mutta eikä myöskään mikään helppo laji. Kyllä se, se ei ole pelkästään sitä puhetta, että kyllä siinä pitää olla just sitä. On, ja sitten se, että miten se kohtaat sun lapsen. Kyllä. Ja miten sä oikeasti, että on, onko ne vaan sanoja, vai oot sä oikeasti niin kuin siinä, että sä et... Sit kun se kertoo sen jonkun pahan asian, niin... Sitten se niin kuin toinen sanoi ensin, että sä voit kertoa mulle mitä vaan ja sit, sit sä reagoitkin siihen tosi ikävästi, niin eihän se herätä sitä luottamusta yhtään. Kyllä. Mutta se, että, että luka kasvaa ja, ja vuodet menee niin nopeasti, että kohtahan se on tuosta vaan mm. jo aikuinen, aikuinen nuori mies ja kaikkeen niin tavallaan siinä on niinku haikeutta, koska mulla on vain yksi lapsi siunattu. Mm. Mutta sitten taas toisaalta nyt on semmoinen jännä myöskin, mä oon huomannut, että, että minä naisena on muuttunut nyt tämän lukan, että mä en ole enää vaan äiti. Mm. Mä oon ollut aika vahvasti siinä niin kun, naisen niin kun äidin roolissa. Mm. Ja nyt niin tässä iässä, niin mä oon, muu, mä oon myöskin nainen isolla äännällä. Mm. Se, se, on vähän erilainen nyt tämä tunnetila ja tota, kokemus mm. myöskin. Ja se muuttuu vielä entisestään, että, että tämmöinen niin 50, niin tämä on hyvä. Kuulostaa ihan <laughs> Voiko niinku, kukaan kuvailla jotenkin ikääntymistä noin upeasti? No niin, no en mä, tii, <laughs> mä, to, mä, toivon, että mä pystyisin jollain tavalla niinku poistamaan sitä semmoista niinku ärsyttävää ää, niinku ajatusmallia, että parastainen et, et, parasta ennen päiväys on niinku vähän niin. niinku menossa tai jotain. Tai et, niinku, et, vaan että sä voit luonnollisesti olla sitä, mitä sä oot. Sä voit antaa sen sun sisäisen valo ja tulla ja olla sellainen, niin kuin sä oot. Mä poistin itse kaikki filterit mun somesta ja hmm. niin kuin, syksyllä. Ja sekin on yksi semmoinen vaan, että vaikka se ei ollut mitään muuta filteriä kuin se parisi siellä. Joo. Mut silti. Käytän. <laughs> Ni, miksi? Niin. Niin, miksi? Kyllä. Miksi? No, miksi sä käytit? <laughs> Ei, En mä kysy sun, no, miksi... no siis en mä, se on vaan se, että et jotenkin sitä ajattelee, että et sä oot freesimmän näköinen. Miksi sun pitäisi olla aina Freesin? En mä tiedä. Mä laitoin Joo. eilen viimeksi. Joo, laitoin storin. Ää, tota, pari sellaista videoista, kun mä katsoin niinku katoin sillä, että ai kauheeta. Mutta sitten vaan, ei kun sinne vaan. Niin. Ja, ja, niin ja mietit että mä en huomaa edes, niin... että sä et käytä. Siis tiedäksä, että niin mun jo. mielestä sä oot ihan yhtä freesi ja niin. upea silti. Että sehän se on, on se, oma. se, semmonen, se on se on sille ihan pikku juttu, että mitä ihmettä, että niinku, ää, niin. Wowde wow, Mutta, mutta se oli iso juttu ja se johtuu niinku siitä, mm. että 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 se on semmoista sitä omaa kanssa hyväksymisen mm. matkaa. Ja sitten sitä, että että oikeasti mm, Mun mielestä ihminen, jolla on niin sanottuja virheitä mm. ihossa ja, ja niin kuin sen olemuksessa niin kuin mm. fyysisesti näin, se on hirveän paljon mielenkiintoisempi kuin semmoinen liimattu, siloteltu, semmoinen kiristelty, ilmeetön mun. Mun niin kuin näkemyksen mukaan. Mm. Voi olla eri mielipiteitäkin, mutta, mutta mä jotenkin itse ajattelin, että se on mulle paljon mielenkiintoisempaa. Niin. Ja sitten ne naururypyt ja muut, ne, ne kertoo kuitenkin sit elätystä elämästä. Kyllä. Ne kertoo, kertoo niin semmoisesta niin eri vaiheesta ja viisaudesta, mitä mm. ihmisessä on. Mm. Että sitten jos on semmoinen nukke, mm. niin, joka ei oikein elä mihinkään, niin mm, mm. se on aika semmoinen kuori helposti Kyllä. Kyllä, ja se... mun mielestä on ihana katsoa ihmistä, kellä ei ole Niina. mitään filtreitä. se on paljon no. ihanampaa. On oh, se, joo. Ah. Mutta sitten taas itseään kohtaan, niin varmaan just se, mistä puhuit mm. ja miksi mä käytän, niin se on niin helppo saada omaan silmään itsensä näyttämään jotenkin niin. freesimmältä. Mutta sitten vaan just välillä sillä, että hei, sä oot niin. ihan hyvä. Just niin. Sä oot ihan hyvä sellainen, Se sä, sä riität. Kyllä. Et se, et Mä muistan aikanaan, ehkä joskus niihin aikoihin, kun täytti 40, niin, niin sitten oli niin kuin silleen, että mä muistan, kun mä menin peiliin eteen, niin kuin, olisiko se ollut varmaan synttäripäivän tienoilla ja sitten mä niin olin silleen että Ihan hyvä 40, Tämä on ihan hyvä. Ihan mukiin menevä. Ja silleen, että ihan jees. Eikä tarvi olla parempi. <lain> niin. Et jotenkin niin kuin, ehkä semmoista kanssa, että voi kun me oltaisiin vähän armollisempia ja mm. Mutta meillä julkisuuden henkilöillä on sellainen taakka, mitä monet ei ei niin kuin ajattele, jotka arvostelee esimerkiksi siitä, että käytetään filtrejä. Mm. Ja se taakka on se, että kun meitä arvostellaan koko ajan. Mm. Ja semmoinen ihminen, joka ei kohtaa sitä, niin ei voi ymmärtää sitä. Mm. Et mä itse saan satoja viestejä joka päivä. Mm. Ja, ja se, että myöskin sitä ulkonäköä kommentoidaan. Mm. Niin, ja esimerkiksi kun mä lopetin ne filtereiden käytöt kokonaan, niin sitten mä, sit mä sain muutamia just niistä viestejä, että sä näytät tosi väsyneeltä, että sun silmät näyttää tosi väsyneeltä, että nyt sun pitäisi tehdä vähän vähemmän ja kun sulla on nyt niin rankkaa kaikkea muuta. Niin mä niinku ymmärrän tosi hyvin sen, että en mä et haluaisi näyttää väsyneeltä tietenkään. Nei. Ja sitten se tuo sen paineen, että no pitäisikö tähän sitten kuitenkin laittaa jotain. Nei. Ja se vapautti ihan hirveästi, kun on vaan silleen, että sinne vaan, <coughs> sinne vaan. Ja sitten <coughs> niin, Kyllä. niin kuin se, että on mikä on. Jos joku ei tykkää, ei tarvitse tykätä. En mä kaikille. Niin. Sekin on ja, ok. Ja se on sinä. Niin. Ja se on minä. Joo. En mä muutu yhtään huonommaksi tai paremmaksi ihmiseksi. On mulla se filterit siinä ei. tai ei. Ei niin. Ja päinvastoin siinä voisi tulla enemmänkin <coughs> niin. enemmänkin se, että tulisi niinku, semmoista samaistuttavuutta. Kyllä. Että oot liian täydellinen. Kyllä. Niin sekin on vähän semmoinen, että oh, -oh. Kyllä. Että mä, et mä oon niin kaukana. Kyllä. Kyllä. Mutta fakta on se, että en mä nyt silti laita itteestäni niin kuvia tuonne. Mm. En tietenkään. Täältä alakulmasta. En todellakaan laita tällaisia tuplaleukku-kuvia. <tuh> no niin. Tai sitten semmoisia, että joku aamu, kun yö on mennyt kokonaan valvojassa, niin todellakaan laita <tuh> ensimmäisenä semmoista silmäpussit ja aika oheita, kun mulla on kauhea olo. Just niin. Ei. Niin. Mistä se, mis, mit, mitä sä ajattelet, miksi sä sellaista haluat laittaa? Koska siis jotenkin mulla on, mulla on se tarkoitus somessa, että mä haluan jakaa hyvää. Niin. Mä haluan tuoda sitä iloa, valoa, inspiraatiota, mutta rehellisesti. Eli sit kun on huono päivä, niin mä jaan senkin. Just niin. Mutta mä en mällä sillä. Eli mä en tavallaan Ymmärrän. halua jakaa siis semmoista, että mulla on nyt huono ja sit mä raivoon tai läyhään tai kiroon tai jotain muuta. Ei, se ei ole mun, mun niinku intentio, mun toiminnassa. Vaan jos sillä pystyy tekemään jotain hyvää, niin hyvä. Mm. Ja se, että kun mä oon visuaalinen ihminen, niin se myöskin vaikuttaa siihen, että mä tykkään visuaalisesti kauniista asioista. Mm. Ja kyllä siinä silloin pitää niin kuin joka, joku juttu olla, että en mä silloin halua, että siellä taustalla näkyy joku roskalava tai joku tollainen. Niin. Että vaikka se on vaan Kyllä. Niin siinä on vaan semmoinen oma, oma niin kuin visuaalinen vamma ehkä, että, niin. että sitä vaan tykkää, että asiat on kivan näköistä. Kyllä, ja siis ihan mitä kuvajatkin sanoo, niin... Se, se, on niin paljon ihanempaa silmälle. Siis niin. se, kun katsoo, Kyllä. Niin on se paljon ihanempi katsoa kauniita asioita. Et sä niinku no, se, että se niinku samalla tavalla... rauhallista, levollista, aitoa. Niin Kyllä. se on musta niinku paljon kivempaa kuin sit semmonen, semmonen niinku joko kaameus Kyllä. tai semmoinen kärsimys tai niinku joku muu, mikä on vielä niinku tosi hirveätä, koska se vaan nostattaa meissä niistä tunteita lisää. Kyllä. Tai sitten semmoinen liian siloteltu, missä on aina vaan kaikki ihanaa. Mm. Mä oon niin monta kertaa todistanut myöskin sen, että kun mä oon jossain ollut, niin on otettu somekuvia sen kanssa. Että Jee, ihanaa! Ja sitten kun se some on laitettu, niin jaa, ja kaikki selaa puhelinta naama rutussa ja kellää kivaa. Et on hyvä ymmärtää, että siellä somessa on vaan yksi Vilahdus siitä hetkestä. Siinä hetkessä on monia eri sävyjä. Kyllä. Ja, tota, ja mullakin, munkin somessa, niin siellä on osa mun elämästä, mutta ei siellä ole koko mun elämä. Hmm. Et on hyvä ymmärtää sekin, että aina kun me nähdään joku asia tai kohdataan joku ihminen, joka me ollaan jostain niin kuin tullut meidän tietoisuuteen tai me ollaan jotain niin kuin luettu se juttuja vaikka tai muuta, niin se on aina vaan se kapea katselmus, mistä me katsotaan. Ja sekin me tehdään sen oman peilin kautta. Kyllä. Niin, että sitten tavallaan vähän silleen, että okei, onko tässä jotain muuta tässä ihmisessä? Mm. Mitä sä ajattelet, miksi sä oot niin tykätty? En mä nyt tiedä, onko mä mitenkään erityisen tykätty. No oho, mieti sun valmennuksissa on tuhansia ihmisiä. Siinä no tulee joo, kokeen, se on kyllä. Että ihmiset rakastaa sua ja ne haluaa olla joo. sun valmennuksessa. Sitten niin. sua seurataan, susta oikeasti inspiroidutaan. Ja just siellä syvyydessä, niin. että sä muutat ihmisiä. Niin. Niin mitä sä ajattelet, mistä se tulee? Mä uskon, että se tulee, tulee siitä niin kuin välittömyydestä ja aitoudesta. Mä oon oikeasti aidosti siinä, kun vaikka puhutaan niin kuin verkkovalmennuksista, mm. jossa mä oon etänä. Mm. Niin mä oon saanut tosi paljon palautetta siitä, että ihan niin kuin me treenattaisiin yhdessä sun kanssa tässä. Että ihan kun sä puhuisit vaan mulle. Ja mä luulen, että se tulee nimenomaan siitä, että mä teen aidosti sitä työtä, mitä mä teen. Ja mä oikeasti välitän niistä ihmisistä mm. ja mä oikeasti haluan auttaa. Eilenkin oli semmoinen treeni, että, että kun meillä oli sovittu aikaikkuna puoli tuntia, mulla meni pikkusen yli, koska mä olisin halunnut vielä jakaa niille muutaman ihanan <tri> treenin liikkeen. <tri> <Nein. tri> vielä vähän parempi, mulla olisi vielä yksi hyvä. Että et se on mulla enemmänkin, niinku, vähän semmoinen, että kun, ja joskus mulla on sanottukin, että kun mun tekisi mieli jakaa niitä työkaluja ihan hirveästi, mm. ja joskus vähemmän on enemmän, että mm. älä jaa niitä niin paljon, mm. vaan niitä voi myöskin jakaa vähän vähemmän niitä työkaluja. <tri> Mutta <tri> mä luulen ehkä se... se Miksi joku saattaa tykätä musta, niin on just sitä, että, että, että mä oikeasti kuuntelen, mä oikeasti vastaan viesteihin, mä oon läsnä, mä luen kaikki viestit, mitä mä saan. Ja, ja, tota, ja mä arvostan ihmisiä mm. oikeesti. Mm. arvostan tätä meidän kohtaamista, mä arvostan sun aikaa mun kanssa, mm. esimerkiksi tässä hetkessä. Mm. Ja tietysti kaikkia kuuntelijoita, ja mä uskon, että sen arvostamisen kautta, mm. niin... Se sitten välittyy kanssa. Ja sitten on olemassa paljon ihmisiä, jotka ei tykkää musta yhtään. Mm. Sekin on ok. Mm. Joskus joku on sanon ihanasti, että, että anna sun valon loistaa. Että jos se on liian kirkasta muille, niin sano, että laittaa aurinkolasit päähän. <coughs> <Ne. tos> se on ihanasti et, et älä silti, älä himmentää sitä sun omaa valoa. Just niin. Vaan anna sen silti loistaa vaan. Ja jos se on liikaa jollekin toisille, niin sitten se on liikaa. Mutta älä pienenä itseäsi muiden takia. Mm. Koska se, että sä loistat, niin se on silti, se on niin kuin kaikille niin paljon parempaa. Myöskin kollektiivisesti. Me kaikki hyödytään. Sekin on jännä, että kun meillä Suomessa on vähän sellainen, että kun joku menestyy, mm. niin sitten se on vähän multa pois. Mm. Hirveä kilpailuasetelma ja sellainen, että, että toi menestyy. Uu, se on niin kuin niin, ja se menestyy sen ja sen takia. Ja kaiken siitä aina tulee. <coughs> Mutta tota, kun se fakta on se, että... Kun joku menestyy, niin välillisesti me kaikki hyödytään siitä. Kyllä. Suomessakin me maksetaan veroakin niin paljon, mm. että et niin kaikki hyötyy joka tapauksessa, kun joku yrittäjä menestyy. Niin. Ja, ja, tota, ja sitten kun vaikka sanotaan vaikka, että me valmennetaan ihmisiä ja sitten meidän valmennettavat muuttuu, mm. ne yksilöt vaikuttaa lähipiiriinsä, niiden lähipiiri muuttuu. Ja näin ollen me saadaan rinkula efektillä muutettua maailmaa paremmaksi. Kyllä. Sä teet sitä vielä niin kuin isossa mittakaavassa. ja muutat paljon yksilöitä. Viimeinen kysymys, vaikka olisi voinut jatkaa vaikka kuinka pitkään sun kanssa. Mutta... Me voidaan take two. Niin voidaan, <laughs> todellakin. Hei, mitä sä ajattelet viimeisenä, kun sä meet nukkumaan ja ensimmäisenä, kun sä heräät? Mm. No kyllä ne on, ne on kiitollisuuden aiheita, mutta, mutta toki on olemassa niitäkin aamuja, ollakseni rehellinen ja avoin. Mm. Että voi hitto, nyt on kiire. Ei kerkää muuta. Ei se ole niin aina sitä vaan, että sen, ah, olen kiitollinen tästäkin aamusta. Mm. Tämä on elämää, elämässä on eri sävyjä, olen ihan samanlainen ihminen kuin muutkin. Mutta mulle joka aamu ensimmäinen asia on, on tota herämisen jälkeen. Niin vessakäynnin jälkeen, <laughs> niin on meditaatio. Ja. Eli, eli mulle se on se, että mä käännyn heti sisäänpäin ja, ja se on se juttu. Ja mä tiedän, mulla on semmoinen, mä ostin äh, makkarin tota, matoksi semmoisen superpehmeen, silkkisen. Siis se on niin ihanan tuntunen paljalla jalalle. Että kun mä nousen sieltä sään, kun mä laitan ne jalat, koskettaa sitä mattoa, niin se on mulle jo semmoinen. Oh. Ja siitä se päivä lähtee käyntiin. Se on mulle tosi tärkeä, pieni mm -hmm. asia. Mutta se matto muistuttaa mua siitä elämän ihanuudesta, siitä tunteesta, koska mä oon, aika, mä oon tosi herkkä ja tunteet ohjaa mua todella vahvasti kaikessa, mitä mä teen. Ja jos se tunne on heti aamusta, tämä tuntuu kivalta, niin se on aika hyvä tunne. Kyllä. Ja sen jälkeen sitten just se, että hei, miltä musta tuntuu tänään, miten mulla menee tänään, mitkä on mun voimavarat – mikä on mun intentio tähän päivään? Mitä mä tuon, kun mä saavun paikalle? ja kaikki niin kuin näitä juttuja. Mutta se on oikeastaan se. Ja sitten viimeinen asia on myöskin meditaatio mulle joka ilta. Ja se on taas just semmoinen sulkeminen, sen päivän sulkeminen. Ja, ja niin kuin, ehkä semmoinen niin asettelu siihen, että nyt on aika levähtää, nyt on aika ladata akkuja ja, ja päästää irti kaikesta, mikä on ollut. Että mä en jää niin pyörittelemaan asioita miksi tämä meni näin, tai pitikin sattua tällaista. Että. Niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että eilinen päivä oli aika, no, monen eri tunnetilan sävytteinen ja, ja muuta, niin mä en silti jäänyt sitä eilen miettimään. Mä jopa sanoin Lukallekin silloin illalla, että kaikenlaista. Mm. <laughs> että niin huh, et kaikenlaista sitä mm. sitten tänään mm. mahtuu tähän elämään. Mä laitoin heille mun coachille kanssa sillä tavalla, että Oikeasti, voit sä kuvitella, että meidän tapaamisen jälkeen ja sitten mä kerroin niin kuin mitä kaikkea. Hei, elämä. <laughs> ja sitten se laittavaan mulle että Jep, elämä on. Niin kuin, että tällaista sattuu. Mutta just se, että illalla että mä en jää märehtimään sinne, mikä mm. ehkä ei ole mennyt niin kuin mä toivoin. Sitten toisaalta mä myöskin uskon siihen, että meille tuodaan asioita, mitkä menee eri tavoin, kun me toivotaan, jotta me ehkä valitaan toinen reitti, joka voi olla meille paljon parempi. Ja tähän mä uskon ja luotan. Et se ei tuntunut eilen hyvältä niitä uutisia tai muita saada, mitä, mitä sitten eilen sain, mutta mä tiedän, että ne johtaa mua tulevassa johonkin suurempaan, johonkin parempaan, joka tässä hetkessä ehkä tuntuu niin kuin epäonnistumiselta tai hylkäämiseltä tai jotenkin muuten niin kuin negatiiviselta, niin mä tiedän, että se kääntyy mun eduksi ja mulle tapahtuu mua varten asioita, ei mua vastaan. Ja niin tapahtuu muuten kaikkien kuulijoillekin ja sulle kanssa. Kyllä, Siis aivan ihan ajatus. Oletko aina ajatellut tai osannut ajatella noin? En, en. Ä, mutta sitten mä oon huomannut äh, elämän kokemuksen myötä just sen, että et näin on käynyt. Et esimerkiksi yksi semmoinen iso murojätti, en saa sopimussyistä sanoa nimeä, mm. mikä halusi mut ä, heidän muropaketin kylkeen mm. naaman. Ja puhuttiin isosta rahoista. Mm. Ja sitten kun totuus on se, että mä en syö muroja. Mm. Ja sitten mun piti... Pitkään kamppailla sen perusteella, että että kun ei se ole mua, mm. että se ei ole mua. Mä en oikeasti syö niitä muraa, mä en voi siellä lähteä. Ja mm. sitten kuitenkin vaakakupissa paino se raha. Kyllä. Vitsi, kyllä mä tarvisin rahaa. Mulla ei ole rahaa. Mä tarvisin rahaa. Tästä on siis ihan hirveästi aikaa. Mm. Tyyliin 20 vuotta. Ja, ja tota, no sitten mä mietin sitä ja sitten mä soitin niille, että ei kun ei mä pysty, että ei, ei tämä ei ole se juttu, että mä en pysty tähän. ja sitten oli sille, että okei, mietin vielä viikko. Mm. Et mietin nyt oikeasti vielä, että tämä on kuitenkin terveysmuroja ja kaikkea muuta. Ja sitten mä olin että niin, mutta on täynnä sokeria ja kaikkea. Mm. Ja sitten mä mietin sen viikon, mä soitin taas sille, että ei, ei kun en mä, et, en pysty lähteä tähän näin. Ja sitten oli sille, että okei, fine, ei se mitään, toinen tulee. Ja mä koin hirveän semmoisen niin pettymyksen siitä, että tavallaan mä itse päätin, että <coughs> niin, ei, mutta sitten mä olin semmoinen ihan, mä en, ke... mä en nyt sitten ollutkaan korvaamaton. Niin. Toinen on semmoinen, että mä hain yhtä työtä, jota mä en olisi halunnut. Ja sitten mulle puhuttiin ympäri sille, että hain nyt, että se on ihan pirun hyvä juttu. No sitten mä menin koekuvauksiin ja hain sitä työtä ja olin jo silleen, että no niin, nyt mä, mä lähden tonne, että mä otan nyt sitten sen duunin. Ja sitten mulle ilmoitettiin, että jos valittu, ai saakeli sentään kun sattuu. Niin. Mä, hu mua on mutta mm. mä mua valittukaan. Ja sitten on mennyt hetki aikaa ja sitten tota, sit mä oonkin huomannut, että luojan kiitos, mä en ole siellä murapaketissa. Mm. Mulla olisi uskottavuus mennyt täysin. Sitten luojan kiitos, mä en ole otettu siihen duuniin, mä en sanon sanoa, mikä se on. Mutta se, tota, koska nyt mä olisin sitten... Aina kun mä näen, siis se on TV-työ, yeah. <laughs> niin aina, aina, kun mä näen, kun kohtaan, niin mä, että okei, mä en todellakaan haluaisi olla tuolla. Et, et niin kuin, et se, että asiat oikeasti menee meidän niin, parhaaksi kyllä. se on totta. Loppujen lopuksi. Ja Sitten mä oon sen kautta, kun on tapahtunut enemmän ja enemmän näitä asioita, että et, et asiat on mennyt toisin kuin mä toivoin, niin mm. sit sieltä on ku, se kultareunus tullut. Tai vaikka kun mulla oli ää, blogi tota, erään lehtitalon alla ja sitten ne niin kuin sanoi mulle jossain vaiheessa, että ei, ei ehkä enää jatketa. Ja mä olin ihan se, että. Oh! Taas, mä en kelpaa. Sitten mm. mä laitan oman, karitatykka.com-sivustot. Ja hei, ei ole huono ratkaisu. En mä tuota blogia enää kirjoita, mutta mut siis se, että se koko juttu, että mä siirsin aikaa jollekin muulle mun valmennuksille ja tällaisille. Sehän on se, että aina kun meiltä poistuu jotakin, niin tulee tilaa jollekin uudelle. Ja Mistä tämä... me ei vielä tiedetä, niin. mutta siihen, siihen varmaan sisältyy se turvattomuuden mm. kokemus. Jaa, me mä en tiedän, mitä, mitä tulee. Siihen, semm... Niin, me jäädään mieluummin siihen semmoiseen. Tuttuun ja... ja tot... Vähän epämukavaa. Niin, vähän se se, niin mikä ei auta meitä loistamaan meidän kirkkaita valoa, mutta Just me jäädään näin. sinne sen takia, että se on tuttua ja se on helppo. Kyllä. Ja se muutos on aina vähän vaikea. Niin no Mutta niin siellä no. on mahdollisuus, se on mielenkiintoinen. Ja se ei tarkoita sitä, että aina pitäisi tehdä se muutos. Mm. Kun jotkut on mm. silleen, että no niin ja sitten muutetaan niin kuin, ja kaikki ja näin. Näin. Ei se tarkoita sitä. Mm. Mutta se tietoisuus siitä, että, että se muutos voi hyvin olla myöskin mahdollisuus. Kyllä. Ja sen takia jotenkin elämä on niin mielenkiintoinen. Elämä on ihanaa. Niin Kaikkien värien kanssa. Kyllä. Kuhan oppii, oppii myös näkemään. Mm. Oppii olemaan. Ja olemaan. <laughs> <Sanatasi>. <laughs> ehkä se on just se. Oppii olemaan. Oppii olemaan. Että ehkä se on. Mä en muista, joku, joku, vanhempi mies on varmaan ollut joskus ihan pikku sanonut, Opettele olemaan. <coughs> Mä luulen, että sieltä varmaan paljon viisausta. että oppii olemaan ja oppii käyttäytymään. Se on tavallaan se niin kuin, äh, murresana, oppii olemaan. Niin. Se on niinku, että oppii käyttäytymään. Just niin. <coughs> Mutta tuota, se on. Me opetaan elämästä. Elämällä on hirvittävän paljon meille viisautta, joka ei ole meidän ulkopuolella, vaan nousee meidän sisältä silloin, kun me ollaan valmiita katsomaan ja Silloin kun me ymmärretään se, että, että se tietoja ja taito ja viisaus ja kaikki hyvä niin kuin ei ole siellä jossain, vaan se on täällä. Mm. Niin siinä vaiheessa on mahdollisuus sukeltaa sinne kultajyvään, mikä on meidän sisimmässä kaikilla. Mm. Mä aina mietin tällaisissa siis hetkissä, että kun mulla on se halu ja tahtotila siihen kyllä, mutta ketä mä otan siihen opettajaksi? Kyllähän me tarvitaan niitä opettajia ja, ja ihmisiä. Vanha sanonta kuuluu, että opettaja saapuu, mm. kun oppilas on valmis. Mm. Se on totta. Mä sanoisin tämän, koska ää, mä oon itse siitä esimerkki. Mm. Mä en ole koskaan etsinyt ketään mun elämään. Ja ne oikeat tyypit on tullut just oikeaan aikaan opettamaan mulle jotakin. Mm. Ja, ja ne ammattiihmiset ja muut on, mä oon vain kohdannut ne sattumalta. Mm. Et, et se se vaan, lisää sun luottamusta, kyllä. Ja, ja niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, että silloin kun me ollaan siinä tilassa, että, että me niin kuin pusketaan tai mä haluun, niin me kiinnitytään johonkin. Me ripustaudutaan johonkin ja silloin sieltä häviää vapaus, mm. sieltä hävii virtaus, tämmöinen vapaa mm. flow-virtaus. Ja Sitten sit tulee sitä niin kuin puskemista ja pakottamista ja suorittamista, että se henkinen kasvukin esimerkiksi, niin kun se ei, sitä ei voi pikakelata, eikä sitä voi niinku suorittaa. Se, siinä ei voi ottaa semmoista, niinku, että no niin, nämä on niinku action stepit ja näillä pääset jonnekin autua sen hetkeen. Ei semmoista edes ole. Mm. Me ollaan kaikki ikuisesti keskeneräisiä. Mm. Mutta siinä vaiheessa, kun oppii sietämään keskeneräisyyttä, mm. epävarmuutta, mm. niin siinä ollaan todella ison asian äärellä. Ja siinä, siellä mitataan se vahvuus. Mm. Kaikki me pystytään elämään onnellisia hetkiä ja olemaan varmassa ja turvassa ja kaikessa. Tässä siinä on helppo olla. Mutta siinä vaiheessa, kun sä siedät, opettelet sietämään keskeneräisyyttä, muutosta ja epävarmuutta, niin siellä se vahvuus nousee ja siellä se mitataan. Täydellinen lopetus. Jo, vahvasti. <laughs> Kyllä. Täydellinen lopetus tälle podcastille. Karita, kiitos kun sä olit ja oot kiitos. jakamassa tälle maailmalle muutenkin. Paljon hyvää. Kiitos. Kuin myös. Kiitos paljon. Kiitos kuuntelusta. Seuraava jakso taas ensi maanantaina kello 12. Jaa sun fiiliksiä somessa, täkkää mua ja, ja kerro mitä mieltä olit. Nähään taas.